Kenian Jason Danford, Stanfordin yliopistossa opiskeleva kenialainen radalla 4, Australian Adam Pine rata 5, Jamie Kramer rata 6, Yhdysvallat Australian Richard toinen edustaja rata 7 ja Nikolai Skvortsov radalla 8, eli kovaa kyytiä mennään. Kannattaa katsoa missä kunnossa on Saksan Thomas Rupraat, Euroopan mestari Triestestä ja Olympia 4. Hyvin tulee radalla 2 Caio Almeida, brasilialainen, tämän kauden maailmantilaston 2. Ajallaan 50-92, Rupraatilla maailmantilaston ykkösaika tältä kaudelta 50-55. Ian Crocker ja Michael Phelps ovat kaksikko, joka ovat käyneet tässä lajissa kovat kamppailut niin Montrealin maailmanmestaruuskisoissa viime vuonna kuin pari vuotta sitten olympialaisissa Ateenassa. Mutta nyt mennään brasilialaisen Caio Almeidan kyydissä ja radalta 2 Almeida ykköseksi ajalla 51-10. Kilpailun ykkönen siis radan 2 Brasilia.